soon as you start hearing a high-pitched sound in order to see your results. Starting in 5, 4, 3, 2, 1. Tulee toisen puolelle korkeassa kaaressa. Dobby ehtii pallolle ennen Walkeria. Pitää pallon kentällä. Takavista löytyy Garvan. Dobby. Kedina. Capito. Ward. Pahanäköiset Tallin ottelun alkuhetkellä, mutta Tallin onneksi ei vakavampaa pystyy peliä jatkamaan. Dickerson puolen vaihto. Loksi. Ja heitto Spursille kun minuutti 3 minuutin lisäajasta täynnä. Thank you very much, and please remember that results using this test cannot be regarded as clinical data. Dawson. Valtava kokoinen Spurs-tomppari. Puolen vain olla laidaltaan. Nasser Chadlia ei onnistunut. Rauhallisesti järjettömästi puskee pallon Dembélelle. Walker, vielä tulee Tottenham. Hyökkäyksessä. Rose. Edelleen. Vielä 2 yksikön vaihtopelaajaa. Dobby. Moxi laidalla. Saa pallon Dobbyn jätön jälkeen. Delaney nostaa pallon yläilmoihin. Vertonghen. Soldado. Olkapää hyvä pudotus Sigurdssonille. Soldado. Sigurdsson. Vielä tulee Spurs. Lennon. Mikä tarjoulu Lennonilta. Chadli pääsi loistavaan paikkaan.